tehdään puuhun kiipeämistutoriaalia. Se vanha oli vähän huonosti kuvattu, niin tehdään uusi, kun mun kaverihan paskakuvaaja. No niin. Tänne, laittakaa jalka tuonne. Ei se kestä 80 kiloa. Ottakaa jostakin kokikepistä vaikka kiinni. Sitten. Älä tee noin nopeasti. Menkää tänne. Tänne pitää kiivetä. Tänne, sinne minne te kiipeätte. Niin. Tää kestävä puu. Vaikka... Ei todellakaan raksunssia. Niin, aloittaisitko? Hyvä tutoriaali oli. No niin, ota, mä kuvaan suoraan sun suuta. Tänään tehdään puuhun kiipeämistutoriaali 3. kertaa. Vittu. No niin.